No niin, nyt vielä tähän lehdistötilaan. Tää vielä tässä lyhyt analyysi. Reiskan ja miltä peli vaikutti ja tosiaan 4-7. Eka erä oli meiltä niin paljon kuin vastustaja, mutta me päästiin jonkin verran maalipaikat ekassa erässä. Hyödyntäminen mun mielestä heikkoa. Piti lähteä parantaa toiseen erään, mutta ja meillä oli tietysti hyvä veskari ja kaikki säkä varmaan mukana, että me oltiin vaan yhden maalin tappioasemassa. Lähdettiin kolmanteen erään. Sitten tuli selkeä tasonnosto. Oli oli säkä matkassa, et en tiedä vai mistä pomppia. Ei menty. Pelaajat sanoivat, että meni kuulemma pelaajan polvesta. Selvä. Mutta siinä kohtaa sitten oli säkääkin ja mä taisin sanoa, että se ratkesi siinä. Ei se ratkennut, mutta siinä me päästiin 2 maalin taka-ajoasemasta maalin johtoon, niin toki se antoi meille virtaa ja voimaa ja kaikkea ja ihan hienosti. Kysytään vielä sen verran, että miten sä itse näet pelin tasosta, että minkälainen taso sun mielestä tässä pelissä tänään oli ja siitä vielä. No nyt on vaikea sanoa, tässä on aina, mä yritän omaa porukkaa tietysti ensisijaisesti katsoa, että meillä ei niin hyvin ei pelata, että mulla olisi varaa arvioida vastustajaa, mutta jos mä nyt mietin niin kyllä meidän pitää pystyä niin kuin ehjempään esitykseen. Sanotaan näin, että mä äsken noiduin sen meidän toisen erän ja kolmas oli kuitenkin ihan hyvä, että ei tää nyt nappisuoritus ollut. Mites Jani, sä näet KRP:n osalta tämän pelin ja anna siitä pelistä lyhyt kommentti. No joo, eka erä oltiin vähän jaloissa ja niin kuin Reitossa sanoi, että ekassa erässä oli kyllä Lovisalla oli paljon maalipaikkoja ja token erään petrattiin hyvin ja päästiin pelin mukaan hyvin ja se oli meiltä ihan ehjä erä kaikin puolin, mutta sitten tosiaan kolmannessa erässä päästiin 4-2 johtoon ja sitten kyllä pato sortui kyllä totaalisesti, että siinä kyllä tapahtui sitten kaikki mitä ei saisi pelissä tapahtua ja niin kuin ryssittiin tää peli muutamassa minuutissa ja sitten kaverilla oli henki päällä, niin sieltä oli aika vaikea enää pinnistää tänään rinnalle. Kyllä meidän muutama kärkiukko tänään vähän surffaili, että miinussaldo on aika paljon pakkasen puolella. Että ihan meidän terävin kärki ei tänään kyllä onnistunut sillä tasolla, millä pitäisi onnistua. Että ei mitään, taas opittiin lisää ja harmitellaan tää ilta ja huomenna harjoitellaan. Lähdetään keskittyä seuraavaan eräpeliin ensi keskiviikkona Tapanilassa. Sen verran vielä, mitä tuossa tilastoja katsoin, niin kolmosketju taisi pelata ihan ehjän pelin, ei tainnut päästä edelleenkään yhtään maalia. Ja nuori Jokinen pelasi siinä Nymanin kanssa ihan hyvin, mutta ei me. Meillä on hyviä eriä, tulee varmaan niin kuin monella muulla.